No joo, kun en mä voinut edes ampua sitä, kun se oli siellä fucking... Mä ehdotin sen. Kyllä mä pistelen heidät. Nice. Sä pistelet heidät. Joku meni mun trappiin. Jep. Ei oo kauan. Sinne meni. Saveasinko mä sanoin? Kyllä. Joo. Ihan. Kelehän saa kyllä ihan kunnolla kaiken. Vidovi. Ei tää tapa traceria päästä, mä just ammuin päähän. No mä tapan. Vapaaehtoinen. Vittu vaihtotankki. Mä melkein sain tota tapettua. Tracerin silleen. Ja nyt mä sain tapettua sen. Kouskaukaa. Sinne meni. Tästä tulisi tehdä reilu silleen, että meillä pysyy koko ajan sama spawni myös. Jep. En mä otan Reaperista. Genji ja McCree molemmat. Ole hyvä.